niin, tervehdys. Toivottavasti joulu meni itse kullakin lahjakkaasti ja voidaan siirtyä kohti uutta vuotta, joka tuokin monenlaisia muutoksia, joista vähäisin ei ole se, että eläkkeet nousevat melkein 7%. Tämä tietysti kiitos kuuluisan taitetun indeksin, joka ottamalla huomioon inflaation tuo eläkkeisiin tällaiset korotukset. Tämä siitäkin huolimatta, että jotkut itseään eläkeläisten edushenkilöinä pitävät, ovat vuosikausia raivokkaasti taistelleet taitetun indeksin poistamisen puolesta, mitä meni noin niin kuin omasta mielestä. No, muitakin juhlia olisi, jos olisi, nimittäin tänään sattumoisin tulee kuluneeksi tasan 100 vuotta siitä, kun sosialististen neuvostotasavaltojen liitto, eli tuttavallisemmin Neuvostoliitto, perustettiin. Sinänsä on tietysti varmaan hyvä, ettei sitä enää tarvitse juhlia kepeät mullat, mutta jos juhlittaisiin, niin olisihan se kiva päästä kysymään naapurimaassa riehuvilta sotilailta, että jos nyt heti lähtisitte, niin ehtisittekö illaksi paraatiin? Joku saattaa vielä muistaa, miten helmikuussa 1946 Turkuun purjehti Brasiliasta kahvilaiva Herakles ja toi kahvijanoisille suomalaisille ensi kertaa tuota maukasta nautintoainetta sodan jälkeen. Melkein yhtä hartaat tunnelmat olivat alkuviikosta Inkoossa, kun sinne purjehti Gibraltarilta kaasulaiva Exemplar. Tällä kertaa ei sentään tarvittu pitämään poliisivartiota pitämään uteliaita kurissa möljällä. Keskusta on tämmöisen media-analyysitoimisto Retrieverin mukaan kerännyt loppuvuotena eniten mainintoja mediassa. Niinhän sitä sanotaan, että any publicity is good publicity. Mikä tahansa julkisuus on hyväksi. Mutta kaikki eivät kuulemma keskustassa ole tästä ihan samaa mieltä. Nimittäin on sellainenkin vähän kerettiläinen teoria, että kun näitä nettikielellä hittejä tulee, niin joku keskustassa on pitänyt niitä osumina. Kiskustoria tipsos kustodet, eli kuka valvoo valvojia. Tämä vanha roomalainen viisaus on jälleen ajankohtainen ainakin pääkaupunkiseudun juna-asemilla ja vastaus näyttää taas kerran olevan, että sivulliset. Yllättävän suomalaisia nimiä muuten tällä pääkaupunkiseudun juna-asemia terrorisoivalla nyt vangitulla asemajengillä. Lopuksi urheilua. Kolminkertainen jalkapalloilun maailmanmestari Pelé on poistunut keskuudestamme ja ehkä nyt sitten nähdään se Peleen 2 vuoden takainen toivomus. Hän nimittäin twiittasi silloin Diego Maradonan kuoltua, että ehkä jonain päivänä, tai toivon, että jonain päivänä saamme yhdessä pelata palloa taivaassa. Toivotaan, että se toteutuu vaikkapa jo tänään. Ei muuta kuin oikein mukavaa uutta vuotta.